Täällä näkee, täällä on kaikenlaisia pieniä myyränkoloja ja siemeniä pöllähti. Ei haittaa. Puutiaiset, eli tuttavallisemmin punkit. Valitettavasti jo suurin osa suomalaisista on päässyt tekemään näiden kanssa tuttavuutta. Ja myönnetään, ajatus semmosesta ihoon kiinnittyneestä loisesta on aika epämiellyttävä. Varsinkin, kun mukana on tautiriski. Aivan varmasti mun kanavan eniten kysytty yksittäinen kysymys on, että miten käy punkkien kanssa, kun pihaa villiyttää. Mä kerron nyt mun näkökulmasta lääkärinä ja mun kokemuksista villipihalla eläjänä. Jos sä oot aivan ehdottoman punkkikammonen, niin mun esittämät ajatukset ei välttämättä tuu muuttaa sun mieltä. Silloin on vaan pakko jatkaa elämistä vihreällä autiomaalla. Mutta jos sä oot vähän semmonen villipiha curious tai muuten vaan kiinnostunut kuulemaan, miten pihan punkkien määrää voi vähentää, niin jatka vaan kattomista. Mä näytän alkuun näitä kysymyksiä ja kommentteja, joita mä oon saanut tästä aiheesta. Sen jälkeen mä kerron mun omat punkkikokemukset meidän villipihalta. Mä haluan myös näyttää, mitä ongelmia pihan liika siistiminen aiheuttaa. Sitten mä pistän hetkeksi lääkärin takin päälle ja kerron, minkämoinen terveysuhka punkit oikeasti on. Ja lopuksi varmaan se mielenkiintoisin osuus, eli miten näitä punkkeja voi vähentää villipihalla tai ihan muutenkin. Ensimmäiseksi siis näitä kysymyksiä ja kommentteja, mitä mulle on tullut. Ja mä haluan korostaa nyt vielä, että mä en nosta näitä kommentteja tähän nyt mitenkään osoiteltavaksi tai naureskeltavaksi, koska just tämän kaltaisia aiheita Tammenklinikalla on tarkoitus käsitellä. Ja ihan vaan sivumainintana, mä luen kaikki viestit, mitä mä saan, niin sinne Tammenkodin postilaatikkoon, kaikki suoraviestit, mitä mä saan, plus tietenkin kaikki kommentit, joita mun videoihin tulee. Tällä videolla on koottuna nyt kaikki kysymykset ja kommentit tämän punkkiaiheen ympärillä. Ja niin kuin sanottu, niitä on todellakin tullut paljon, ja mä pyrin niihin kaikkiin sitten vastaamaan yhteisesti. Ruvetaan hommiin. Aloitetaan kommentilla, joka on tullut Tammenkodin postilaatikkoon. Linkki sinne löytyy muuten tuosta alta. Tämä viesti tuli Sammylta, eli Sami. Hei, olisi kiinnostavaa tietää, minkälaisia luonnonmukaisia toimia voi punkkien torjunnassa tai edes niiden rajoittamisessa käyttää. Iltasanomista tuttu lakanapyydys on tiedossa, mutta onko jotain, mitä voisi tehdä esimerkiksi niiden luontaisten vihollisten suhteen pihamaalla tai kenties jonkinlaisia luonnonmukaisia karkotteita? Kiitos hyvästä kanavasta, olen täysin ummikko asiassa ja olen videoittesi kautta saanut paljon innoitusta ja ideoita pihan hoitoon. Oikeastaan voisi sanoa, että olen alkanut katsoa koko hommaa eri vinkkelistä. Olen hommannut syksyllä mökin ja nyt on tulossa ensimmäinen kesä pihanhoitoa siellä. Videoiden kautta olen saanut kipinää villinnyttää alueita pihaltani, asia mitä ei aiemmin tullut edes ajatelleeksi. Surullista kyllä, vaihtoehtona pihasuunnittelussa. Kiitos Sami, aivan erinomaisia kysymyksiä ja erityisesti ilahduttaa, että olet ottanut tätä villipiha-teemaa omaksesi. Mä vastaan ihan pian, mutta käydään ensin läpi nämä muut kysymykset ja kommentit, mitä mulle on tullut eri alustoilla. Timo Vilkki kirjoittaa, minä olen leikannut vain kulkuväyliä osalle luonnonniittyjä punkkien takia, niitä on nimittäin valtavasti. Helmi Kuivasniemi, kiitos, taas aivan mahdottoman hyvä video. Ja tässä Helmi siis pohtii, miksi ja miten trimmeröi villinurmikkoaan. Tosi hyviä pointteja, mutta täällä lopussa mainitaan vielä, jos talveksi jää paksu tiheä kerros kasvustoa, myyrät tykkää talvehtia ja mellastaa siinä talven aikana lumi, kun vielä antaa niille lisäsuojaa. Tätä ongelmaa ei tietysti ole joka paikassa, mutta myyräalueella on. Sama koskee punkkia, etanoita ja kotiloita alueilla, missä niitä on. Edalto. Ymmärrän kyllä pointin, ja meilläkin on kedoille paikkansa ja vapaasti kasvaa pusikkoa monta hehtaaria. Mutta valitettavasti ihan talon lähellä en halua ketoa olevan mukulat, koirat ynnä muut sellaiset käyvät sieltä keräämässä vain punkit. Talvella myyrät puskevat torppaan. Jehmed kirjoittaa, alkaa siruetanat viihtymään liian hyvin, jos jättää täällä päin leikkaamatta. Myös punkit varmaan tykkäis. En kyllä mitään suurta nurmikkoa pidä muutenkaan, mutta sen verran leikkaan sitä, mikä on, että kuivuu nopeasti. Ja Risto Huhtamaan tuttuun tapaan ystävällinen kommentti, jonka lopussa kertoo, miksi sammakoiden ja punkkien vuoksi pitää osaa pihasta pitkänä, osaa lyhyenä. Kommentin lopussa mainitsee, että mielestäni ne alueet, mitä aikoo pitää lyhyenä, kannattaa leikata mahdollisimman usein, koska ne sentin mittaiset sammakot ei pääse pakoon siinä pitkässä heinässä, kun ajelee leikkurilla. Koirista löytyy vähemmän punkkeja. Tosin sinne pitkään heinään ne koirat asiansa tekevät ja silloin tällöin joku punkki tarttuu. Pidän kovasti tyylistäsi hoitaa piha-alueita. Kiitos Risto. Maija Pauno kirjoitti, meillä on valtava piha nyt kun muutettiin maalle ja rehevä osittain villi piha olisi haaveissa. Mutta asutaan punkkialueella, niin ne kyllä aiheuttaa huolta. Onkos mitään vinkkejä luonnolliseen punkkien torjumiseen? No tossa vähän vastasinkin jo kysymykseen ja tiedustelin, että kiinnostaisiko ihan videokin nähdä aiheesta. Ja
Tässä vielä Maija jatkoksi kommentoi, että luulisin, että punkit on kuitenkin varmaan yleisimpiä syitä, miksi ihmiset ei halua antaa pihansa villintyä, vaan pitää mieluummin nurmikon ajettuna. Niin siksikin voisi olla hyvä pohtia asiaa videolla. Naulan kantaan. Avaltava kirjoittaa, entäs punkit, eikö ne viihdy juurikin pidemmässä heinikossa? Ja tämä kysymys olikin sitten viimeinen sysäys sille, että videohan tästä piti tehdä. Ferdinand Augustinus kirjoittaa, muuten hyvä, mutta minua vittaa punkit. Ei sillä, etteikö niitä olisi leikatussakin nurmikossa. Tekisin mieli pistää oma piha täyteen kivetystä, ettei niillä ole paikkaa mihin nousta. Raipe kommentoi, on vain punkkivaara suurempi mitä pidempi nurmikko on. Lyhyessä ne eivät viihdy. Boop John Doe kysyy, tuoko tuollainen paljon punkkeja pihapiiriin? Else-Maria Hursti, mitenkäs punkit? Ihmiset pelkää niitä pitkien heinien seassa. Hanski kirjoittaa, niin kaunista. Mitä sanot niille, jotka ajaa nurtsia kaikki pensaikot punkkipelossa? Neelika kommentoi, entäs punkit? Nimimerkillä 2 kertaa borrelioosi. TR kommentoi, pitkä nurmikko, yhtä kuin punkkimagneetti. Peruna keisari, punkit varmaan sponssas tän kelan. You're a funny guy, Sully. I like you. Mä aloitan näihin vastaamisen kertomalla ekaksi mun omat kokemukset. Mä oon nyt 5 vuotta asunut täällä niittyjen keskellä meidän villipihalla koirien ja perheen kanssa. 0 punkkia. 0. Nada. Kaiken lisäksi, aina kun mahdollista, mä kuljen siellä shortseissa, ilman kenkiä, paljain varpain, niin kuin tietysti koirat ja munkit tekee. Punkkeja ja punkkien levittämiä tauteja on toki eri lailla eri puolilla Suomea. Seinälläkin niitä siis on, mutta toki vaikka rannikolle mentäessä tilanne on pahempi. Sanotaan, että ilmastonmuutos on vaikuttanut paljon punkkien leviämiseen Suomessakin, mutta toisaalta mä ajattelen, että asia ei jatkossa ole ihan näin yksinkertainen. Ilmastonmuutos lisää sään ääriilmiöitä, eli myös kovempia pakkastalvia ja kuivempia kesiä, jotka taas on punkeille ongelmallisia. Saa nähdä, miten tämän suhteen käy. Mutta miksi punkit siis puuttuu meidän pihalta? Siihen on mun mielestä 2 keskeistä syytä. Meidän pihaa ympäröi koirien vuoksi aita, eli isommat elukat niin kuin peurat ja puput ei pääse tänne. Molemmat kyllä tuossa aidalla vierailee ihan säännöllisesti. Erityisesti nämä peurat on punkkitakseja, ja ne on isossa vastuussa siitä, että Suomessa punkkitilanne on mitä on. Mutta tämä valkohäntäpeurojen haitallisuus ja leviäminen on ihan kokonaan toinen keskustelu. Toinen syy punkkien puuttumiseen on mun arvion mukaan meidän pihan monimuotoisuus. Meidän pihalla on valtavasti muurahaisia, kovakuoriaisia, hämähäkkejä ja lintuja, eli paljon tällaisia ekologisia turvavöitä, jotka pitää huolen, että täällä ei mikään yksittäinen laji pääse ristäytymään käsistä. Tämä sama mekanismi luonnon taipumuksessa hakee tasapainotilaa on monessa muussakin ongelmassa paras suoja, johon mä uskon ja luotan. Ja tämä suoja on se, jonka sä menetät, jos punkkien pelossa sä vedät kaiken nurmikoksi ja päällystetyksi maaksi. Siinä todellakin menee lapsi pesuveden mukana. No, jos me silti punkkiinhon takia vedetään varmuuden vuoksi koko piha matalaksi ja eristetään itsemme luonnosta, niin sillä on enemmän haitallisia vaikutuksia kuin ehkä tulee ajatelleeksi. Siitä on koko ajan kasvava konsensus, että monet sairaudet linkittyy vähäiseen tai yksipuoliseen lapsuuden aikaiseen mikrobialtistukseen. Ja tämä on toki aivan keskeistä myös aikuisille. Esimerkiksi erilaisia autoimmunisairauksia, allergioita, suolistosairauksia, siis jopa mielenterveysongelmia on yhdistetty siihen, että millaista inputtia meidän immuunijärjestelmä saa ja minkälainen normaali flora eli bakteerikanta meissä elää. Mä uskon myös vakaasti, että me on vasta raapastu pintaa tämän asian osalta. Se tiedetään jo todella hyvin, että näillä yksipuolisilla nurmikoilla ja asfalteilla elää hyvin yksipuolinen pieneliöstö. Eli siis nimenomaan semmoinen, joka ei anna oikeanlaista inputtia meidän elimistölle. Siltikin, mulle itselle tässä on vielä toinen paljon tärkeämpi näkökulma. Jos me estetään meidän lapsilta ja iteltäkin pääsy luonnon pariin, niin mitä se tekee meidän luontosuhteelle? Millaiseksi me kasvetaan semmoisessa maailmassa, jossa luonto edustaa vaan uhkia ja kaaosta? Pelko on vahva tunne. Kumpi sun mielestä on meille enemmän haitallista? Se teoreettinen, vältettävissä oleva ja helposti hoidettava borreliatartunta, vai se, että me estetään meidän lapsilta pääsy luontoon, niin kuin oikeaan luontoon, leikkimään? Mun mielestä me ihmiskuntana hävitään siinä vielä paljon enemmän, jos tää kosketus menetetään ja kaikki villi näyttäytyy vaarallisena. Susta ehkä tuntuu, että nyt on menty aika pahasti sivuraiteille, mutta tää on se kehityskaari, joka me valitaan, jos luonnontilaiset alueet pihoilta poistetaan.
Tässä olisikin ollut hyvä olla se lääkärin takki mukana, mutta se joudut nyt käyttää vähän mielikuvitusta. Mä oon nyt tässä verrannut tieteeseen ja tunteeseen, mutta mä yritän tuoda nyt vähän semmoista suhteellisuuden tajua myös tähän punkkipelkoon. Suomalaiset on ihan totaalisen pilalle peloteltu näillä punkeilla. Ensinnäkin, läheskään kaikki punkit Suomessa ei kanna mitään tauteja. Jos sä oot puutiasaivokuumeen riskialueella, niin ota rokote. Helppo homma. Jos suhun taas sattuu kiinnittymään punkki, joka vielä sattuu kantamaan borreliaa ja joka saa 72 tuntia, 3 päivää siinä nauttia elämästään, on valmis, tyhjää suunsa ihon alle ja viikon parin kuluessa sulle kehittyy EM eli erythema migrans, niin ota ihan rauhassa. Sä et ole kuolemanvaarassa. Soita terkkaan, kerro, että nyt kävi näin, käy tarkastuksessa, sulle kirjoitetaan antibiootti. Ihan tavallinen amoksisilliini. That's it. Se ei ole millään lailla vakava tilanne. Otsikoihin on vuosien ajan nostettu hirveästi näitä neuroborreliooseja ja muita kroonisia tiloja, joita on epäilty tulleen punkin puremasta, mutta maallikolle syntyy tästä aivan varmasti vääristynyt kuva. Nämä on oikeasti ihan älyttömän harvinaisia keissejä ja todellisuudessa tosi monessa tapauksessa on jäänyt vähintäänkin epävarmaksi se yhteys siihen punkin puremaan ja borreliaan. Mutta tämä on hirveän tunteita herättävä ja vaikea keskustelu, johon mä en mielelläni sekannut tän enempää. Mutta tässä kun lääkäri nyt yrittää sanoa, että antaa punkkia purra vaan. Ei. Ihan tavalliset suojautumisohjeet on edelleen aivan täysin päteviä. Tee ihan normi, punkkisyyni päivän päätteeksi, käytä suojaavia vaatteita, älä mielellään nuku lemmikkien kanssa ja poista ajoissa sun iholta mahdollisesti löytämät punkit. Silloin borrelian saati jonkun komplisoituneen taudinkuvan todennäköisyys on todella pieni. Ja tosiaan, vielä kerran, borreliaan on ihan käypä hoitokin olemassa. Mä kerron ihan pian mun keinot punkkien torjuntaan, mutta jos sä kiinnostuit mun klinikasta, niin säkin voit käydä lisää kysymyksiä ja kommentteja Tammenklinikan postilaatikkoon. Mä linkkaan sen tuohon alle. Mä pyrin parhaani mukaan auttamaan ja madaltaan kynnystä luonnonmukaiseen puutarhanhoitoon. Ja jos sä koet mun videot hyödyllisinä ja haluat vaikka tarjota mulle virtuaaliset kaffit, niin se onnistuu mun Ko-fi-sivulla. Mä linkkaan senkin tuohon alle. Niin kuin tuossa alussa totesin, niin en mäkään niistä punkeista siis tykkää. Mä käyn seuraavaksi läpi keinoja ja ajatuksia, joilla sä voit vähentää punkkipainetta sun pihalla. Tuossa aiemmin tulikin jo ne mulla toimineet keinot, eli peurojen pihalle pääsyn estäminen ja monimuotoisuuden tukeminen. Jälkimmäinenhän siis tapahtuu ihan itsestä, jos sä vaan lopetat liian siistimisen. Huomioi se erityisesti esim. Sellaisissa tilanteissa, kun sä törmäät muurahaisiin tai muihin pikkupetoihin sun pihalla. Anna niiden levittäytyä ja olla rauhassa. Ne on sun ystäviä. Lisäksi petolinnut on tosi tärkeitä borrelian rajoittamisessa, koska ne syö myyriä ja myyrät on niitä borrelian reservejä, josta se punkkinymfi saa tartunnan ja voi levittää sen ihmiseen. Sitten, jos mahdollista, niin sä voit koittaa kulottaa joitain alueita. Luonnolliset maasto- ja metsäpalot on käytännössä hävinnyt ja tätä pidetään yhtenä keskeisenä syynä punkkien leviämiselle. Punkit kärkkyy kosteella säällä siellä heinävarsissa ohikulkijoita, mutta jos on kuivaa tai kylmää, niin ne menee maahan ja hautautuu sinne karikkeeseen. Polttamalla ne alueet punkitkin kuolee. Sä voit myös pyrkiä välttämään näitä tämmöisiä kosteampia, viileämpiä alueita, punkeille sopivia alueita siellä, missä erityisesti liikutaan. Avoimilla aurinkoisilla paikoilla punkit ei pärjää, jos ne ei pääse paksuun heinikkoon suojaan. Ilman vapaakulku myös kuivattaa alueita, eli sä voit koittaa vähän karsia pusikoita näiltä alueilta. Silti jonkun syrjäisen nurkan voi aivan hyvin jättää villiksi. Sitten kangashansoilla ja muilla voi tehdä kierrosta pihassa, mutta mä en itse ole tämmöisen manuaalisen kontrolloinnin kannalla. Mä uskon aina tällaisissa kysymyksissä ensisijaisesti siihen, että jos mä pyrin maksimoimaan monimuotoisuuden, niin luonto tekee monen asian mun puolesta. Tää voi kuulostaa sun korvaa vähän tämmöiseltä puunhalailuideologialta, mutta ei tää ole mikään uusi keksintö ja ekologiasta enemmän tietävät ihmiset nostaa just näitä keinoja esiin. Meihin on niin vahvasti iskostettu se ihmislähtöinen kontrolloiva asenne, että monen on vaikea luottaa tällaiseen mun kaltaiseen toimintatapaan. Mutta toisaalta mulla se on toiminut loistavasti. Ehkä säkin uskaltaisit kokeilla. Mä toivon, että sä sait tästä jotain perspektiiviä. Punkeista tai miksei vaikka Espanjan siruetanoista, kyistä tai kirvoista ei tosiaan ole pakko tykätä. Mutta ihan sun itseskin kannalta niin yritä laittaa se ei-toivottujen eläinten aiheuttama huoli realistisiin mittasuhteisiin. Jos punkkiriskiä haluaa pienentää pitämällä pihaa niille elinkelvottomana autiomaana, niin on se todennäköisesti elinkelvoton myös kaikelle muulle. Mun mielestä se on liian kova hinta.
varsinkin kun ne punkit ei ole mikään eksistentiaalinen uhka. Sillä pihan steriloinnilla on tosiaan myös selkeä hinta sun ja sun perheen terveyden kannalta. Meidän ei ole tarkoitus elää erillisinä luonnosta, ja villin luonnon kokeminen uhkana on tosi tuhoisaa ja kuluttavaa mielelle ja sielulle. Voi olla, että mä en tällä videolla onnistunut vakuuttaa sua, mutta mä toivoisin, että sä pysähtyisit silti miettimään, mistä se pelko tai inho tai kontrollin tarve oikein kumpuaa. Joka tapauksessa mä lupaan, että tää luonnonmyöntäinen toimintatapa on tosi vapauttavaa. Saapi nähdä, minkälaisena tää punkkikeskustelu mun kanavalla jatkuu. Tällä videolla mä vähän sivusin näitä pihan pahiksia, mutta sä haluat varmaan kuulla, että mikä sun pihan hyvis ja pahis on. Mulla sattuu olemaan video just siitä aiheesta. Ja mä linkkaan sen tähän. Suosittelen tutustumaan. Nähdään taas pian.